On erittäin epätodennäköistä, että Suomesta löytyisi parempi vlogi kuin tämä. Aamu sarastaa täällä Oulussa. Nyt on maanantai ja eilen oli äitien päivä. Tulin Joensuusta tänne Ouluun yllättämään äidin. Varmaan hetki aikaa pyöritään kaupungilla ja sitten mä lähden taas 4 kohti Joensuuta. Joo, hyvä juttu. Jos joku sattuu huomaamaan siellä lattialla kuljettajakorttia, niin... Jep. Tulin hetkeksi vielä kotiin ennen kuin lähden Sinkkolaan kesäteatteritreeneihin. Hetken oli koulussa pieni preppaus. Kuumottaa teakki aivan siis todella paljon. Huomenta päivää. Nuudelit tulossa. Järkyttävää. Siis täällä on nyt niin kuin... No, mä oon nyt hoitanut kaikki Teakin niinku, oho, tossa taas jotain. Kaikki Teakin paperit. Mä oon niinku pakkauksessa silleen niinku avautuudella, ui, valmis. Ja justiinsa varasin itselleni huoneen jostakin Herttoniemen apartment hotel tyyppisestä jutusta. Ja mulla niinku tuntuu, että mulla ei oo niinku mitään mukana, mitä mä tarviin. Ja musta tuntuu, että mä unohdan kaikki. Ja kello on vähän vaille 11, mun pitää lähteä 12:30. Ja pitäis niinku syödä ja niinku paniikin taso on kova. Saa nähdä mitä tästä vlogista tulee. Saaks mitään kuvattua, kun on niin paineissa. Kohta lähdetään siis kohti Helsinkiä. The pass now is bringing to the Rotorua. Just tulin junaan. Mä oon varmaan joku puoli tuntia etuajassa, mutta mä uskaltan enää lähteä kauppaan. Mä ajattelin, että mä olisin käynyt tuossa vegaanisessa laiturikahvilassa, mutta se oli taas kiinni. Mä en ikinä oo käynyt siellä. Joka kerta kun mä yritän mennä sinne, niin se on jostain ihmeen syystä kiinni. Olen onnistuneesti löytänyt huoneeseeni täällä Herttoniemessä. Tällainen 13 neliön kämpänderus. Tämmönen kiva siisti. Tosi basicki. Tää on just semmonen, että yhden yön pärjää tosi hyvin ja hyvä, että tässä on tää jääkaappi ja mikro ja noin, niin pystyy sitten tekemään ehkä jopa safkaa, jos ei mistään muualta nyt sitten saa. Joten tarvitaan tästä hilpasta kauppaan. Tulin just kaupasta ja hain samalla nepalilaista vähän safkaa, niin tässä on mun 12 euron ostokset. Huomaa, että on tullut Helsinkiin, kun on pikkasen kalliimpaa. Näillä pitäisi pärjätä seuraavaan aamuun. Ja sitten totta kai himona nepalilaista safkaa. Yleensä on tehnyt silleen, että on niin kun ottanut alkupalan ja pääruuan, niin siitä jää siitä pääruuasta aina niin kun seuraavalle päivälle pikkasen, koska mä oon syönyt sen alkuruoan, joka on semmonen jum jum jum. Ja siinä mun logiikka. Tosiaan tässä tämä nepalilainen safka ja tätä en saanut pois. En tajunnut, että se tulee tässä mukana, mutta tässähän on siis mun mielestä siis kermaa tai maitoa tai molempia. Mutta sitä en syö, mutta muut syön, koska se on hyvää. Jep. Hyvää huomenta. Jännitti illalla silleen jännällä tavalla, että mä en saanut heti unta. Mullahan on siis sellainen unirytmi ja unitausta, että minähän saan unta niin kuin näin. Kämpikseni voivat vahvistaa tämän asian. Minä myöskin näen niin kuin, erittäin jänniä unia. Nyt nämä ununet meni semmoiseksi, että niin kuin Dalia Picasso teki jonkun yhteisprojektin ja meni mun päähän. Mä heräilin niin kuin koko ajan ja pyörin tuossa ihan tuossa sängyssä. Eipä mitään, Jasminin kanssa nähdään ympyrätaulla 8.30 ja mennään siitä yhdessä teakkiin. Nyt vaan venaillaan. Venailemassa junaa. Kävin Arnoldsissa nappaa
vegaanisen donitsin ja kahvin. Vihdoin kotona! Kultsikokkaa, part 732. Mentaa. Tää on aina niin freeseltä näissä aamukuvissa. Tänään on meidän lyhärin ensi ilta. Samalla saa tietää, että onks päässyt teakis jatkoon. Että tää on aika jännä päivä. No niin, nyt se on niinku kauan, kun osa on jo let's go meininki. En tiedä paljonko siellä voi ottaa videota. Voi olla, että joudun jättämään kameran autoon. Katsottiin Taviossa meidän lyhäri ja nytten tultiin viettämään jatkoja. Kamera on autossa. Ois voinut sillä kuvata, mutta ei. Tai en ottaa puhelimella. Päivä every day, all day, verkkareissa. Sit kun kerrankin laittaa jotain muuta, niin... Nyt pääsin kotiin kello 20:20 ja saa vasta niinku nyt jotenkin purkaa tän päivän. Ja kyllä se aina siis oli, tieksä, niinku... Mikä juttu kyseessä tai mikä ala kyseessä, niin kyllä sä tiedätkö, että kun sä et lue sitä sun omaa nimeä sieltä paperista. Koko päivän pitänyt sisällä sitä, että ei ole niinku hyväksytty. Tossahan ei niinku tietystikään ole kyse siitä, että minua ei hyväksyttäisi ihmisenä, ei todellakaan. Se on vaan se niinku primääri, että kun sä näet, että tässä on hyväksyttyä lista ja sun omaa nimeä ei oo siellä. Se kyllä aina ottaa jotenkin. Mut muuten ihan sika hyvä päivä. Huomenna on... on vielä teatteritraktorin treenit ja sit vielä esitys ja näin, että et elämä voittaa. Huomenta! Kärsivä siuna koko maailmaa. Hirveä kiire koko ajan. On väliaika. En oikein saanut kuvattua tänään hirveästi mitään. Oli vähän kiire, kun piti hoitaa rekvisiitta-asiat ja olin saatoin olla hiukkasen myöhässä. Tänään on ollut ihan järkyttävä trollausveto. Ootteko sä Mai Vinkki? Teen! Yes! Mä oon vaan silleen, kumpa mä oisin niissä. Yeah. Mea juoksi sisällä. En nähni! Meerin toi vlogi. Sitä kannattaa katsoa, se on katsotuin vlogi Ruotsissa. Ui onko? Kyllä. Oikeesti? Wow. Ja kuten huomataan, näyttelijät kaikki valmistautuvat omalla tavallaan. Meillä kaikilla on vähän eripä. Nam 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 nam. Kutsu tekee leipää. Esitys meni hyvin. Nyt on sauna päällä. Huomenna toinen esitys. Telkkarissa tulee Pirates of the Caribbean. Elämä on ihan kivaa. Ei jäänyt kauheasti. Vanhemmat tulee kohta katsomaan meidän ihanaa rivitaloa, niin täällä on ollut pieni siivousprosessi. Ja nyt laitetaan aamupalaa. Nyt saa aloittaa. Meni taas joku 5 minuuttia, kun piti ottaa Instagramin kuva tästä aamupalasta. Joo, mutta kivalta kuulla. Nyt täällä. Vielä pitää laittaa meikkiä naamaan. Käytiin Amarilla syömässä, oli hyvää safkaa. Ja... Jännittää! Nyt himassa. Hyvä veto takana. Nytten... Minä tiedän, mutta Hennu leikkaa vähän perunoita. Meillä on täällä tofujätskiä. Jota on supertähtiä. Hyvä viikko. Kohta takana.